Täällä olin vuonna 1992, täällä Linnassa opiskelin ja rankka ammatti. Eli mä tein lähinnä tämmöisellä herkällä vesiväri kautta tussilaverostekniikalla. Väri niin kuin elää semmoista omaa elämää ja sit se niin kuin yllättää. Sitten mä ajattelin, joo, tämä lopputulema on akvarioon tähän ja oli laitoin jäteessäkin teoksista, oli viimassa roskiin. Monesti kehystettä ja tämmöistä, mutta jos se oli ennen polokkari, niin se tunkinen sinne. Tämä on tehty kansalle suoraan. Mä en nyt käsitellä ollenkaan, mutta pohjaa. Tämä on niin just oli äsken oikein. Ja se, että jos se menee pilalle jostain syystä, se puoli, toisen puolen voi malta jää yhteen. Se on vaan tehty jos silleen ne kuidut silleen ja se liivaa sinusta suunnittaa paljon. Sä puristettu se malli siihen, se pinta. Se yleensä niin yhä luonnosta lyhykynän alussa. Niin. Mä asun siellä Iisalmissa. Sanotaanko näin, että tää perusrunko. Eli nyt mä käytän tätä Artline-kynää ja tämä on se perus, se, mistä mä aloitan sen, mikä on se näkyvä viiva tässä. Tämä on ihan tämmönen S-Marketista tuosta ostaa. Näitä 0,4 0,2 tämmöisiä maksaa 2 euroa. Kuitukärki, joo. Mitä enemmän niitä viivoja on siellä, niin sen enemmän siellä on jännitteitä ja rytmiä ja dynamiikkaa. Sitten teoksen luonteen mukaan niin saadaan suihkuttaa sitä, niin se suihku niin tekee levittää sen värin siltä. Suihkussa tulee, kun se vesi tulee, saattaa tulla niin voimakkaana. Niin tässä niin esimerkiksi tummille sävyille oma ja vaaleille oma. Niin ei tarvitse koko ajan käydä vaihtaa sitä vesiä. Tuollainen ohut viiva. No mä käytän siitä, että kun mä suihku alle vien, niin se antaa semmoisen efektin mun suoraan. Niin. Semmoisen efektin. Mun näin. Tosi herkkä, ei ehkä herkkeämpää voi saada enää. Niin. Tällä, siis millään tekniikalla. Tulee semmoinen automaattisesti. Se on aina sattuman mukaan akvarellissa. Se on aina, mitä enemmän vettä, niin se enemmän sattumaa mukaan. Eikä tuo, tästä mä en niin lähde jatkamaan. Tällä tekniikalla. Voisiko kyllä vaikka nyt vaikka kylmää tulla taakse ensin sinistä. Tämä on tämmöstä, siis kopaattiin sinistä. Mitä tuli tuo sininen, mitä sä laitat? Se on niinku tussi, nestemäistä tussia. Se vesi on aina hyvä olla. Mulla on semmonen niinku metodi tai semmonen, että kun on vesi on aina se värilläillä. Mä pidän tuossa noin. Mä ekana samalla pensillä. Nyt mä otin tämmösen, että täällä on kuivempaa. Mä otin tälleen näin, että tässä on tuohon märkä. Otetaan tuosta noin tuo verran. Mä otin tuon kuivempaa ensin tuota. Se on noin vahvaa se. Ja näillä sitten pelataan. Tämä on se vaalein kohta, tämä on tummin kohta. Näiden väliin saa kymmenittää eri valoriasteita. Ja nyt jatkaa sitten tuota. Sitten kun katsotte YouTubesta, niin siellä on semmoinen esimerkiksi norjalainen, niin mä oon sitä aina höpöttänyt omilla kursseilla, semmoinen kuin MU kirjoitetaan. Niin se tekee, niin katsokaa miten se työskentelee. Et se on vaan niinku, siinä on niin vapaat se kaikki. Se ei, niinku, se ei tarvitse miettiä, että mikä on missä kohtaa. Otan tuosta vähän pois. Se on nyt märempi. Laitan tuon varjokohtia tuohon. Tuosta. Täällä on tuossa farkut jalassa, niin pistetään vähän sinne.
Tämä sinne... Joka tapauksessa nyt tällä näistä. Ja sitten aina eri kohti eri pensseliä. Hannu opi sen just, että eri poissa kannattaa käyttää eri pensseliä, koska se vaan näkyy siinä, että se on väärä pensseli. Vaikka työskentelee kuinka ekspressiivisesti, niin on hyvä olla ne välineet järjestyksessä. Laittaa kaikki aina, niin kuin tuossa Jaska laittoi, kaikki järjestykseen. Että ei mene siihen, että joutuu jokseen huonetta ympäri ja itsemään, että missä on joku väri tai sive. Niin kokeilee se sävy. No, mulla ei mitään isoa ateljeja okei, koskaan ollut, mutta sekin, että mitä enemmän on pinta-ala ympärillä, niin se mukavampi se on työskennellä. Kun minä aloitin silloin komerossa joskus maalamaan, niin laitetaan muutama tippa aina litraa joku 5-10 arabikumia, niin tiputetaan, niin sitä tulee voimakkaampi siitä nestestä, niin se antaa niin kuin kiiltävämmän ja vahvemman tuon värin sitten pintaan. Elikkä arabikumia käytetään. Ja minä veikkaan, että jotka tekee isoja pintoja, niin laittaa muutuun tuntut maailmaa sitä harappuun. Kiinassalaisiin tai englantilaisiin järjestelmään. Kyllä se on sankkia pehkeä. Niin on vaikka tullut. Joo, se on tähän päivän mielessä ollut leni. Sellaisia liikkeitä on, joissa myydään kiinalaista tavaraa, niin on hyviä sivettimiä. Itse kun maalaan, niin minä maalaan useampia yhtä aikaa sen, että voi auttaa kuivaa sitten. Niin. No. Tekee useampaa työtä yhtä aikaa, että voi jatkaa toista työtä sitten. Siihen on se, että jos tuntuu, että niin nytkin, että menikö tuo pipo liian paljon pigmenttiä, niin ottaa niin kuin, saa niin kuin huippu nostettuita valokohtia samalla. Ottaa vaan pois näin. Ja sitten tuota sohvaa, jos haluaa valokohan tuosta, niin vetää se vaan. Nyt mä otan varjoveto tummaa tuonne. Mä äsken nostin, sitten tuota takkaa vetäisin tuosta noin. Mä joskus käytän, monet käyttää semmoista, että laittaa maalarin teipin. Ne ei rupaa antaa maskia laittamaan, riittää laittaa teipin. Tällä voi maalata myös. Jos mä en ole housut laitan, niin mä sanon tuon rytmin tuohon. Mä jäsennän tällä näitä asioita, erotan toisistaan tavallaan. Antaa liikettä ja semmoista tiettyä eloisuutta aina tuo. Tämmönen kynä ja tälleen. Mä oon huomannut, että Jaski käyttää monesti punaista tuossa iholla, niin se menee luontevasti se värivalinta. Että... Kun monella on semmoinen, että iskee kaikki ääriviivat vaikka sinisellä tai mustalla tai muuta, niin Jaskalla vaihtelee tuo ääriviivan väri koko ajan tuolla työssä. Niin se tulee luontevaksi osaksi tätä työtä, että se ei irtoa se ääriviiva sieltä teoksesta, vaan se on mukana siinä työssä. Tämä pystyy sormellakin levittämään, että se on siinä missä hyvä, että se pystyy maalaamaan. Tämä rikkoo sitten, jos on liian märkä, niin se rikkoo sitä pintaa, kun tässä on hirveän karkea tämä. Ja näitä on, muistaakseni on suurin sarja, mikä on näissä Inktenseissä, on 75. Kun se rentous on, pääsee rentoon tekemiseen, niin se on kaikista tärkeä. Tavallaan yllättääkin itsensä, että tulee vielä parempi. Mulla on monesti se ongelma, että jos mä tiin jonnekin, tai sitten jos joku tilaus on ollut, niin mä ylityöstä. Kun pyritte taidettelliseen korkeakouluun ja tuonne arkkitehtiosastolle ja muuta, niin aina vesiliikoset välineet. Vesiliukoset on just näitä herkimpiä. No hei Jaska, no, mun pitää lähteä, niin miten sitä huomenna lähdetään sitten? Niin. Tää soi.